Hei kaikille! Tosiaan tämä Jussi Adler-Olsenin Selli sattuikin sitten olemaan tämän Q-osaston sarjan 7. päätösosa. Mulle tämä oli ensimmäinen. Ja täällähän on sitten näitä muita kirjoja. On tosi tuhti paketti. Oliko tässä 500 reilusti sivuja. Ja tämä on aika vaikuttava, että kuinka moneen henkilöön hän on ollut yhteydessä, että osannut tämmöiset taustatyöt tehdä oikein. Hirveästi en haluaisi juoni paljastaa, mutta eräs poliisi on vaikeuksissa ja häntä sitten jahdataan. Todella monta henkilöä, todella hyvin pitää juoni niin kuin tiukasti kasassa ja rakenteelta sellainen, että esimerkiksi että aina 1 tai 2 henkilöä on yhdessä luvussa, jotka tosiaan kuljettaa juonta hyvin mukavasti. On koukuttava pitää niin kuin otteessaan ja suosittelen.